tiltaa tulin tähän partsille. Tässä on vähän viileämpi kuin tuossa sisällä. Oli vähän tuossa perunataiteilijassa, perunahommissa. Kuori vähän perunoita tuossa ja tuommoista. Ja mulla oli tullut, huomasin, että mulla oli tullut pari joulukorttia oli tullut ja tuli mukaankin, että unohtui videolle näyttää. Eli tämmönen joulukortti on tullut. Niin tässä lukee näin, että hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2006. Kiitos virtavista videoista. Niistä on suunnattomasti iloa arkiseen aherrukseen lomassa. Kiitoksia kortista. Sitten mulla oli tullut toinen kortti. Ja mitäs täällä kortissa lukee, että saa lukea videolla. Hyvää joulua ja onnellista uutta. Sekä video rikastaa vuotta 2016. Toivottavasti tulee lunta, mutta ei liikaa, ettei mummojen tarvitse liukastella. Ja tää on tämmönen joulukortti. Mä peitän tästä vähän tästä joulukortista tietyn osan. Ei saa näyttää, kun tällä ei saa näyttää joulukorttia. Et siinä on sellainen naisen kuva pelkästään näin. Muuta ei voi näyttää tästä joulukortista. Tällaisesta joulukortista näin. Se oli siinä se joulukortti. Sitten saatiin, tai kuntouttavassa, niin saatiin joulupaketit ja sitten meillä oli siellä joulukirjeetkin. Joulukirjeet, vain tämmösen joulukirje, nimellä varustettu. Siinä on nimellä varustettu. Tämmönen joulukirje oli mukana joulupaketissa. Ja sieltä tuli tämmönen joulukortti, kiitoksia. Sitten täällä on tällainen, täällä oli tämmönen teksti. Täällä on tämmönen runo. Tää lähtee näin. Se alkaa tästä tälläin tää teksti. Että se lähtee, nyt luetaan. Mitä kaikkea mahtuu vuoteen tähän? Rompetta, rytkyä, kangasta, sohvaa, lankaa ja neulaa, taidetta, oivaa. Itkua, naurua, hassuja, juttuja. Markkinaa, myyjäisiä, monenlaista huttua. Tähän kaikkeen touhuun on tarvittu sinua. Siis kiitos ja kumarrus ja hyvää joulua. Joo, tiedättekö sitä mitä hyvää? Siinä oli semmoinen runo. Ja sitten kun mä avasin tän, tai sitten vähän jo vilkasin etukäteen ennen kuin mä tän avasin tän kirjekuoren, niin mitä täällä oli, niin sitten täällä oli kyllä nyt kelpaa. Olen kyllä tän ansainnut. Kattokaa, nyt on toimintaseteli ja vähän isompi toimintaseteli. On kyllä tällaisen ansainnut. Tällainen tupsahti tänne meikäläiselle. Kyllä kelpaa. Siinä oli semmoinen toimintaseteli, tuli tänään. Kiitoksia, hienosti. Ja tällaista. Semmoista, sellaiset jouluna on mukavaa, kun on mukavaa, näin. Joo, mitäs muuta? Ei tässä sen ihmeempää. Kohta katteleen jouluohjelmia ja tästä se lähtee, mutta kun näihin kuvia tunnelmiin täältä.